Mitä? Kuvakopia. Mitä skini on tässä pelissä? Joo, kuvaa. Uusi video, tai siis eka video mun rottaveljeni kanssa. Muistakaa tilata ja tykätä videosta. Minä lön tätä. Hänkin vielä. Okei. Mä menen puskeen noin tyypit. Onks sulla sieltä päällä? Ei. Dead. Takaa. Yritän, mut kun mulla on niin iso pingi tässä, että ollaan Dead. päällä. Fino. 13. Mä vinuun. Tuo on duo. Mä vinuun nää. Mä en osaa, tässä pelissä ei pysty pingaan, niin en voi pingaa, mutta siis täällä on duo. Ja loppu ammuksetkin. Oh shit. Mä olen puskessa duo. Joo, ihan rauhassa. Anna mulle ne ammut. 2 kills on me. Mä oon dead. Se on ihan vanari, kato sen HP tässä. Se on ihan yksi HP tästä mun bodylle. Joo, sori, mulla on vähän lagaa. Me isketään suuntaan jotain. Joo. Mitä? Eväitä. Jipi, me saatiin eväitä. No niin, mä laitan nopealla Eetulle yhden jutun, sillä on se. Se on 172 rupeata. Se on hyvä. Eetu on ihan just aloittanut tän pelin. Sen katsoja vähän delete. Vana mitään. Mulla on vähän lavaa. No niin, nyt mä join sitä. Eli nää on mulle. Joo. Jipi. Leipää maistuu hyvältä. Connect. Noin. Seven vielä unranked niinku saattaa näkyä. Eikä veljeni rotta. Mut mä oon kyllä Fortniteessa elite, että se voi vähän auttaa. Joo. Tää on silti aika eri, koska 2 ihan eri peliä. niin. Nami. Mä käyn mun loadoutissa. Ei sitten. Meidän pitäis hankkia chili W. Näkiin tää jossain vaiheessa kyllä. Eikö niin Eetu? Rotta. Eläin. Mulla oli restarttas. Sä vedät solo duo. No. Okei, nyt tulee podcast, kun et vetää solo duo. Mikä jää? Koska minulla restarttasi niin kuin näkyy. Wihi! Muuten Finusta saa tapo. Free kill. Dead. Eetu tuhoaa kaikki. Tuu tänne, kana. Kuollu. Toi spreijaa ja kovaa. Ihan vanari. Jos tää tyyppi ei nyt kuole mulle, niin mä... Ei sieltä tullut toista. Kassu ois päässyt peliin.
Tää olisi ollut kyllä niin easy game, jos mä olisin ollut mukana. Kaksi, 5, 9, 1, 7. Uipi. Tää on uusi mappi. Siltä näyttää. Okei, ei me voida olla saamatta tuplaveetä unranked-servuilla. Mä saisin ne varmaan aika helpostikin alas, mutta ei oo hiilejä. Mun pingi on päälle tuonnen, Ai päälle lännes. nyt kävi jotain vähän. Etkö toi ollutkaan siinä? Nyt käy vähän oudosti. Teit 2. Missä oot? Tässä on yksi vaan näin. Tapa on 2 siihen. Sori, mä oon toisella puolella mappi, mun pingi on 1500. Mukava. No niin, nyt pingi on vaan 700. Mukava 600. Tää on reboot-kämäs, mut. Ei tässä on reboot. Hyvä, multa katos mun poraaseen. Mun loadouttikin on ihan perä. On tyyppejä. No shit, nyt mun pingi on 600. Pick up this potion. Pick up! Bro, are you kidding me? Taas sulle crashaa heti kun ne tulee. Okei, nyt ne huomas mut. Tässä on. Oh shit, no. Ei, nyt 1500 pingia, please, please bro. Bro, please. Vittu tosissas, jos mä olisin voittanut noin, mä olis päästy finaliin. Ei väkisi. Mut nyt mun pitää käydä loadoutis, koska mun aseet on ihan kakkaa järjestyksessä. Mä en yksin pelaa. Ehkä mä ois sitten pommikkis 15 jätkää. Älkää välittäkö. Mä sain hyppyä permiä kesken leivän syömisen. Ai! Fortnite. Oh. Näin. Ja kohta muuten varmaan tulee Fortnitea. Tässä on disconnectus. Ai jaa. Ei toimi peli, toimi. Dead. Dead. Almost dead. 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 Aika free.